TV-uutiset. Se olisi nyt työporukan mökki viikonloppu ja me lähdetään tosta nyt sitten alkuun työpaikalle kokoontumaan ja sieltä lähdetään Airsoftaa tuonne Keravan puolelle ja katsotaan minkälaista menoa, jos sieltä saisi jotain pätkää tähän videolle, mut let's mennään. Joskus tämmösen sama auto sai 40 tankki täyteen, nyt menee 74 euroa. Ja tässä bensan hinta olla silloin joskus 1,35, niin about 40 euroa meni tyhjästä tankista täyteen. Nyt menee 74 euroa, on se aika huima korotus. Tosiaan myin sen sinisen Skyline, mikä meillä oli, se vähän uudempi. Siinä oli toi etulippa halki, niin se sovittiin, että korjataan. Ja se oli nyt korjattavana. Siihen tehtiin uusi hiilikuitu pinta päälle ja asiakas saa sitten lipan kesäksi kiinni. Joo, eli tässä nyt tää korjattu lippa ja mä laitan tuohon kuvan, mistä näkee, että minkälainen se oli alunperin. Kyllä se aika paljon muodonmuutosta sai. Jes, se hoiti meille tämmöset pelipaidat tuohon viikonloppu viettoon. Eli me tehdään kaksi tiimiä ja siinä on meikäläisen pelipaida. Yeah. Jaettiin nyt porukka kahteen joukkueeseen. Meitä 10 henkeä tässä viikonloppu aikana. Ja nyt meillä on kaksi joukkuetta. Joukkue ykkönen menee tähän yhteen autoon, joukkue kakkonen toiseen autoon. Ja let's mennään. Sueka. Et. Saavuttiin nyt tänne samalle mökille, missä oltiin viime vuonna ja ollaan nyt pari yötä täällä ja katsotaan, jos saadaan tähän joku pieni kooste tuosta koko viikon lopusta, mutta ei siinä oikeastaan, me lähdetään nyt pienelle palaverille. Thank you.
Joo, nyt on auto otettu pois tallista ja sen verran sitä on nyt niputettu, että mä ajattelin, että käyn hakemassa autoa leiman tai ainakin käydään yrittämässä ja saadaan sitten selkoa, että onko auto suhteen mitään ihmeempää laitettavaa vielä. Mutta mä rullailen autolla leimakonttorille ja katsotaan sitten, että mitä siltä osin. Mä tässä parhaillaan vielä noita opetuksia teen autolle. Eli opetan sen ala-asennon, yläasennon ja sitten ajoasennon tuohon muistiin. Tuossa on nyt toi pussi tyhjänä asento. Eli auton alas, kun se tuosta menee. Se on sopivalla korkeudella. Eli tää on käytännössä tämmönen show-asento, kun se on parkissa tai näyttelyssä tai missä liian. Tosta se nousee tuohon yläasentoon ja seuraavaksi mä haen sen ajoasennon tuohon ja laitan sen muistiin. Ja tosiaan nyt on maanantai, mulla on vapaa päivä. ACSS pitäisi olla auto torstaina, eli työpäivän jälkeen mulla on ajatus viedä se. Koitetaan hakea leima, sitten on vielä pari päivää aikaa, jos tässä on jotain, että pitäisi niinku fiksata ja laittaa kondikseen. Jos mä saan leiman, niin mä saan rauhan siitä, että tuossa autossa on kaikki kondiksessa ja samalla mä saan koeajettua tätä autoa tässä 120 kilsaa tänään. Kehän autokatsastukseen Ylästöön vien, tuttu paikka mulle ja mä tiedän, että arvostaa sitten harrasteautoja siellä. Mun ei tarvii miettiä, että puskuri nappaisi jonnekin tai vastaavaa. No, toki ilmajousista on, niin pääsee aika hyvin sitten niin sanotusti nosturilla ja nämä kaikki muutkin vaiheet. Tiedän, että henkilökunta arvostaa harrasteautoja, niin osaa pitää myös huolta niistäkin. On tää kyllä jännittävä fiilis, kun ei ole niinku 2-3 vuoteen tällä autolla ajanut melkein yhtään, niin pitkän ajan jälkeen tässä kuosissa, niin on tää siisti. Se rupee olemaan 20 kilsaa jo takana, motori valttii 100 vedellään ja hyvin autos kulaa ainakin ja hyvältä tuntuu tässä alla. Et ei toistaiseksi mitään ongelmaa oo. Nyt olisi auto katsastettu ja läpi meni. Ei ollut mitään ihmeempää, paitsi tuolla vasemmalla puolella oli pientä välystä, mutta mä huomasin sitten, kun katsottiin, että siellä oli yksi pultti jäänyt vähän löysäksi. Mulla oli onneksi työkalut ja mä sain sen kiristettyä siinä, niin ei tarvi sitten uusinta katsastukseen tulla. Ja renkaat pari kappaletta on tässä ajan kanssa vähän tiputtanut painetta. Mä menen nyt tonne Autotech Vantaa toimipisteellä. Ja käydään katsoa, että onko noissa mitään häikkää, että vuotoaks mistään läpi. Ja saa mielenrauhan sit siltä osin, ettei päästä ilmaa pois. Joo, eli kävin rengasliikkeessä tuossa Autotech Vantaalla. Ja mä oon tosiaan nyt kotona. Pari venttiiliä tosiaan siellä vuosi. Ja kaikki renkaat otettiin pois vanteelta. Vedettiin sinne reunoihin omat tiivistykset vielä. Eli semmoista massaa laitettiin sinne, että pysyy varmasti tiiviinä. Ja sitten ne venttiilit uusittiin sinne. Ne on semmoista alumiiniset L-muotoiset, mitkä tulee tuohon Vörkin vanteeseen. Niin ne on nyt kondikses. On mielenrauha siitä, että nämä kaikki vanteet on nyt käyty läpi renkaineen. Mutta 120 kilometriä on nyt autolla ajoo takana ja on se hyvä fiilis. Vielä pitää opettaa noi asennot tuohon autoon, kalibrointiin, tehdä sun muuta. Jos ei se ole niinku mieluinen mulle, katsotaan saisiko sinne ne anturit väliin, että sais sitten ne säädöt aivan millin tarkalleen. Mutta katsotaan, kun tuossa niinku ajan kanssa oppii käyttää tota. Mut nyt on kotona, 120 kilsaa takana, hyvä fiilis. We'll be right back.